Varsin hyvää morjesta pöytään. Sivikki jatkuu. Mulla on aina joku Sivikki-projekti. Mut tosiaan toi Civikin korihommia, tekniikka siinä nyt pelaa niinku kuuluu. Ja mä en kuvannut, mutta mä vaihdoin sinne takavaimentimen, koska se oli tosi hiljainen se auto. Ja mua häiritsi, kun mä kuulen niin voimakkaasti sen moottorin äänen. Niin mä halusin sinne vähän mölinää taaksekin. Niin vaihdoin sinne viimeisen vaimentimen. Siellä on vielä siis normi katti paikallaan. Ja sit siellä on keskivaimenin on. Mutta ainoastaan perävaimenin takimainen on nyt sit vaihdettu tommoseen vapaammin virtaavaan. Saatiin siis ei mikään hirveän kova pörinä. Ihan nätti semmonen humina. Eikä tosiaan kuulosta pahalta autoa sisälle. Muutama kuva siitä. Mutta semmonen modaus tuli tosiaan tehty tossa kuvaamatta. Sitten mä testasin noita uutta okasuojaa, ovet, lamppu, puskuri, kaikki kombinaatio. Voin senkin laittaa kuvan tähän. Niin istus ihan hyvin, tai no pienellä työllä kohtuullisesti, joten nyt sitten hiotaan, pakkalataan, maalataan ja ei muuta kuin nippuun ja leimalle. All the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run, don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's going in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this began. Just start again. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall first to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found. And you can't start again until you break down. Look beneath the bed before you go to sleep. Keep on, I shine. You'll surely get burned if you reach out and touch. My mind is a battle, I'm trying to hide it. Getting these voices inside. No niin kuin näkyy, siinä oli vilkun paikka, jota oli muutenkin vähän kuljetuksessa kolhiintunut ja vääntynyt ja kääntynyt yllätys. Niin se on nyt ummessa, siellä on siis pelti takana ja sit takapuolelta tätä vielä vedettiin tuolla spraymassalla just sen takia, ettei se mätäne niin helposti. Ja tosiaan pientä tasotetta toho. Sitten ihan tommonen läpikäynti vaan 600 paperilla. Mä tein kaikki nää 600 ja sit sen jälkeen vielä skotsilla sillä karhun kielellä perään, niin saadaan näihin hyvät pohjamaalit sitten seuraavaksi. Täytyy tietty putsata nyt ensin tuolla silikon removerilla, vettää läpi. Oville mä tein kaikki samat operaatiot ympäri asti. Suojaukset tietty vielä täytyy tehdä. Tästä toisesta ovesta mä en saa kahvaa pois, mutta mä teen sen niin, että mä maalan sen nyt yli, kun siellä on ikkuna, ja ikkunaa mä en saa ylös, koska mulla ei ole nyt antaa sille virtaa. Niin kun mä saan sen paikalleen sen oven jossain kohtaa, niin mä nostan lasin ylös, otan ton hemmettiin ja katon sitten ton
ton maalauksen vaikka kynäruiskulla tai jollain ja otan toisesta autosta tähän kahvat sitten. Valmiiksi siniset. Ja peilin myös. Sitten tää puskuri. Tässä nyt ei oikeastaan muuta ollut kuin toisiin. Oli semmonen isompi vekki. Se vaan tasoitettiin. Ja sit hiottiin läpi. Tässä on paljon tommoista naarmua ja muuta pientä, mutta mä en rupea panostaa tähän puskuriin mitään järjettömästi. Johtuen siitä, että mä vaihdan tän jossain kohtaa. Tää tulee olemaan nyt väliaikaisesti vaan käytössä. Mut niin, kyllähän mä tuossa välissä ehtisin tehdä ton toisen helmankin, mikä oli mätä. Mä en sitä vaan kuvannut. Se oli siis ihan järjetön työmaa. Mä voin siitä laittaa muutamia kuvia tähän näin, mitä mä sain sille tehtyä, mutta se on nyt ihan siisti. Sitten suojauksia ja puhdistuksia, niin saadaan vetää epoksit pintaan. Ne olisi nyt maalattu kaikki. Puskuri, ovet, lokasuoja. Ja mä en tiedä huomasitteko, mä löysin tommoset lisälipat. Mä en edes muistanut, että mulla oli varastossa. Niin, mä sit ajattelin, kun mä oon säästänyt varmaan 5 vuotta niitä, ne ei oo sopinut mihinkään, kun ne on niin pyöreät. Niin mä nyt huvikseni sit kokeilen. Ja no, miksei? Tommoset. Ei ne mitkään erikoiset oo, mut ihan siistit. Ja kameralla sitä ei näkynyt, mutta mulla oli pieniä probleemia tossa, sen takia mun toi maalauskuvaaminen jäi vähän vajaaksi. Ensinnäkin tosiaan mä joudun tekemään sen aina tuolla toisella kameralla, tuolla vanhemmalla kameralla ihan vaan sen takia, että mä pilaan tätä kameraa. Ja sit se tosiaan, että pohjamaalauksen aikana mun hajosi ruisku. Se siis vaan meni tukkoon yhtäkkiä. Ja mä yritin sitä putsata, mutta en mä saanut sitä enää elvytettyä. Niin se sit oli entinen, niin se jäi siltä illalta kesken. Sitten seuraavana päivänä haettiin hätävara IKH:lta ruisku. Toimisi ihan yllättävän hyvin, siis todella hyvin. Mutta sen takia tää puskurin maalipinta meni vähän huonommaksi. Mä kyllä yritin sitä sit vielä hioa, mutta siinä oli niin paljon kaikki roiskeet ja muita. Et siitä sit tuli mitä tuli, mut toi niin saadaan suurin osa kyllä ihan toi vesihionnalla pois ja myllyttämällä. Mut se, että kun en mä tohon puskuriin muutenkaan sit panosta sen enempää, kun se lähtee vielä vaihtoon, niin olkoot nyt sitten. Ja tosiaan talliolosuhteissa ilmanvaihtoon, niin näissä on aina pientä appelsiiniä, mut sit hiotaan ja myllytetään, niin kuin aina. Joka kerta, sama homma. Mut jos nyt ensin istutetaan ne paikalle ja katsotaan, miten ne niinku siihen istuu. Mä takaoven saranaa joutuisin jo uudestaan vähän muokkaamaan lisää, mutta katsotaan nyt, miten se menee. Toivottavasti mä saan sen jotenkin järkevästi sen takaoven siihen istumaan. Forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run, don't turn left or turn right or look straight at the sun.
My mind's going in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Going to the place where all this began. Just start again. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall first to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found. And you can't start again until you break down. Break down. Until you break down. They said, be meek. Look beneath the bed before you go to sleep. Keep on, I shine. You'll surely get burned if you reach out and touch. My mind is a battle, I'm trying to hide it. Getting these voices inside to stay quiet. On to the place where all this began. Just start again. You won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall first to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found. And you can't start again until you break down. Break down. Until you break down. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall first to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found. And you can't start again until you break down. Hold on, hold on. You're not lost, you're not lost. Hold on, hold on. You're not lost, you're not lost. Until you break down. Break down. Until you break down. They said, be meek. Look beneath the bed before you go to sleep. Se olisi se bikkinipussa nyt sitten ja siinä oli paljon semmoista pientäkin mitä mä en kuvannut niinku. Mä vaihdoin sen lasin täällä tosta toisesta ovesta siihen ja laitoin kahvaa ja vaihdoin klipsuja ja kaikkea tommoista pientä periaatteessa. Siis jos mulla olisi kuvaaja, niin sittenhän mä olisin voinut kuvata kaiken ton. Mut se, että sit kun mun pitää aina kuitenkin kamera asetella ja katsoa oikeisiin paikkoihin ja etäisyydet ja tarkennukset ja kaikki, niin se on vähän hankalaa. Sen takia olisi kiva, jos sais kuvaajan tähän hommaan kanssa mukaan, mut emäntä sit kuvaa sen mukaan, mitä se kykenee esimerkiksi. Seuraavaksi nyt, kun se on niinku käytännössä valmis, niin käydään katsastaa se.